After we're done with this, we're gonna grind you up in one of these machines here. It's just... Kato tätä. Sitten joku on jättänyt persepryhmät kyllä tässäkin mapissa. Mikä vitu ufo tuolla? Vitu mies oikeesti, mä näin kaiken vittu, mä haastasin oikeuteen eläimellisestä vitun käytöksestä. Toi oli aivan uskomatonta, miten tolle vois käydä ihmiselle? Pikaservaus oikein. Vittu mä grillaan ihan just. Oho, mies oli vittu hyppymestä. Ai vittu vittu niinku... Miten sä vittu separi vetää tosta sellainen full powerilla tosta vittu ylänupista ja lentää maaliin ja sit toinen on täällä vittu tommosessa vittu alueella. Mä soin paari vaikka mä ees mennyt. Mä menin maaliin ja Mä menin maaliin ja Joo. Just tollain mä tein. Just tollain mä tein kun pökkeliin. Niin. Mä menin maaliin ja pop. Joo vittu. Oi! Äijät piti vähän turha innokkaasti, oli vähän turha kiimanen. Nyt oli kyllä vähän. Mulla on vähän... Mitä vittu äijä veti siitä vaikkei siinä ollu noit vitu tarroja ylhäällä? Jes. Meni Markku. Ei jumalauta. Mitä saatana? No ei todellakaan. Mitä vittua te valitatte sinisestä Rikulasta? Siitä ei tarvinnut vittu kun mennä alas. En mä valittanut. Ihan hyvä oli. Ei vittu, kattokaa nyt! Joku vittu vaikeus. No kato nyt mun vitu autistista vaikeutta. Mitä sä teet? Mitä touhuut? No pitää ruistoihin ranteihin vähän se. Ei saatana! Täähän menee ihan vittuisko homma. Ei mitään vittua. Miten voi mennä näin? Vittu tussu! Mitä? Oliko se vittu tussu? Mä en pidä oikeesti. Oikeesti, nyt mä menen ton pinkin portaalin läpi. Oliks toi Martti? Oliks toi Ei toi voi tolta kuulostaa, mitä vittu? Oikeesti? Mitä vittua? Martti, sä et oo ikinä kuulostanut tuolta. Mitä vittua? Kyllä nyt vähän kuulla se niinku. Se oli kyllä narvittu 5 vuotta. Se oli kyllä joku vittu omansa. Matias Kiven pyörä. Älä! Voi perseen. Nää peli hitbox on kyllä ihan vittu hyvät. Joo morjes! Toi vittu puska, vittu hitbox oli metrin leveämpi kuin toi ite puska vittu. Mun kaikki luodit meni siihen se tuhoutaa toi vihuapua päässä teki. Voi vittu. Missä se vihua? Hyvä pökkeli, suoja tulta ihan vitusti. Ja sit mitä vittua? Hyvä revaus! Hei, 2 sekuntia vittu! jäljellä, se jäljellä lopettaa revauksen. Mitä nyt tapahtuu? Sä vittuilet tää, niin mä en revaa sua. Voitko revata vittu? Hei. Oi vittu, nää on niin hyviä, Lopettakaa näitten tuominen. Viekää pois Tumble. Tumble on vittu jotain vittu hienoa. Toi kyllä Meikä ei oo fani. emotekki toimii niin vittu hyvin. Juu, mä en oo mikään Dumle fanboy. Mä vittu kyllä pitää ihan vittu. Ei mun kyllä ikinä niinku itse ostaa, jos mä näet jostain saa ne vittu mä syön näin vammaa. Laavahaus kuoli. Hei vittu, kun mulla on asetta. Nyt on vihollisella asettaa tässä teidän vieressä sit. Mä aina vähän Menkää pakettiin vittu. Mihin vittu? Lukitsit mut sit sinne sisään, voi vittu mikä mies. Osas kokeilla proput. Siene Bob 4 housu. Siene Bob 4. Mikähän vittu mä nyt Koita kurkkii tosta raosta. Ei vittu nyt. Nyt menee sitten vittu liiallisuuksiin. Mä en vaihtanut pojat, mulla on ihan vittu sama. Mä en vaihtanut pojat. Mikä helvetin iso sä olet? Mä nyt kovin iso, mutta tää on niin vittu läppä vittu.
Mikä vittu on ihan tässä mun vieressä jossain? Oletko sanonut saatana, et se on siellä? Mä en jaksa. Mä en jaksa. Ei jumalauta! Old school parkour zone, no tripping, no battling. Hei, mitä vittu? Ei vittu rasvapillu hyppänyt vittu sen palikon päälle! Tulee pitää melkein jotain kyllä nyt klippiä. Näytä tissit ja pillu! Ei vittu hyppää, hei! Vittu! Ei vittu saatana pillu perkele vittu! Mulko se toi vitsi kun tää... Nyt lähti kapula. Mitä se niin sanotusti tapahtuu? Voi vitu kromosomisotilas saatana! Tää on ihan vitun sairasta, tosi sairasta. Martti, tästä on nyt paree tähän. Siellä on se vittu hyppykukka. Jos täytyy mennä siihen ja sit sieltä pomppii semmoseen niin vittu... Semmoseen tuubiin. Vittu sukupuolitaudit. Siellä on... Siellä on semmonen keltainen tuubi, mihin sitä täytyy mennä. Joo, mä tulin näihin hyppykukkatesteihin. Mitä vittu keltaiseen tuubiin? Saku otetaanko brändi? Ihan just! Mä otan ensin happea hetken. Niin, siellä on se keltainen tuubi, mitä täytyy hyppii niitten Se on vähän tollain puoliseifi, et jos sä, vaikka sä tiput siinä, niin sä ehkä pystyt seivaamaan itses. No niin, nyt mennään vittu Vittu mä menen vittu pelottelee naapurin lapsi! Vittua oikeesti! Vittu! Mihin sä kuolit? No ei Kun se tolla. lähti oikeesti. Joo, ei niitä järkeä. Ei niitä järkeä enää nyt lähtee kyllä. Tässä onkin hyvä istua, saatana. Ei vittu, käykö kusella? Ei pysty, oispa nyt pullalina vittu. Väärin, mä oon vaan ikkuna. Kun se seikkävi. Ei vittu, voi täyttää. Anna ohjeen tänne, niin mä voit Siis mä keskustella. voisin nyt oikeesti niinku vittu kuolla ihan sen takia vaan. Mä pääsen kuselle. Tosta kehittää semmonen kusipommi siellä. Kehittelee. Jääkö tähän vittu istumaan? Ei vittu, mun on pakko käydä. En mä pysty, en mä voikaan saatana. Oikeesti. Ei. Kusihousu. Vanhanaikaiset ja kusihousu. No ihan vittu vanha-aikaiset. Tappakaa mut oikein. Nyt mä menen kusella. Pitäisikö pelata Milgee, Bangalore vai Pätikkää? Bangalore voisi olla aika kova, että pääsi karkuun. Mä hyppään alas. Sen joku kaveri oli tässä kanssa. Mä yritän hoitaa. Älä tuu noin. Kuoli. No joku on hyvä. Vittu saatko oikeesti? Joo, mut joku ampuu mua nyt snipul tuolta jostain vittu perseestä. Ai... Eikö hei nyt tonne? Se on oikein vittu. Tää on tää vittu kingscan. Tää on tää kingscan. Vittu.
Sen takia tää Battle Royale on näin vitun oikeesti kivaa kamaa. Tän takia Kingscanioni. Tää oli hyvä match. This was good one. Yes! En mä nyt halua aviaamia. Ei! Sä on vitu hyvän näköinen. En nyt todellakaan. Se on täällä sisällä. No mäkin oon täällä sisällä, mutta mä oon täällä alakerrassa. Se on yläkerra. Nyt se tulee alas. Tulee portaita. Ei oo. Mistä on? Saatana jää vielä finissaamaan. Onko tullut saatana joku vittu ongelma? Vittu tää vaihtaa aset ihan vitun hitaasti. Mitä vittua? Miten tuo sai vaihtaa niin vitun nopeesti? No okei, ehkä se finanssi, kun mä saatoin lyödä sen kaveria jouluna. Mä oon silti vähän kuseessa. Yksi kuollut. Oh my god! Mä oon kuses kans. Mä oon ihan vittu kuningas! Mikä toinen skuoli? On. Oliko tulee vielä? Vittu, telkkari mennä sulkeutumistila, käännä pääni etteikö sä kaukosäädit, niin vittu joku ampuu mua saatana päin sillä hetkellä, kun käännäs selkäni vittu niille. Noihin ziplineihin ei pääse. Tulispa semmonen Ben Stelleri koht vittu, niin mä hyppään semmosen pää niinku James Bond konsanoo. No juokse sieltä. No nyt on vähän paha paikka.